Lihapulla on molempiin suuntiin mennyt. Mä enempi idit. Tänä aamulla tuntee itsensä viisaaksi, kun laittaa tosiaan se suun kiinni ja vain puluputtaa puhaltaa siihen pulloon. Ja sun vuoro. Hei! Oi, hieno youngsteri. Kehu anna vähän. Homo Voltti! Hei! Voisi sanoa perseelle. Heikko! Oho. Oho. Iso mies. No joo, paljon parempi. Heitelle. Käytin joo. Takas. Koppi. Mitä lenkkiä me itse on? Onko sulla ruokaa? Hyvä. Noin on hieno. Tää jo tuntee tätä tässäkin puree, niin tää puree niinku täysin. Noin, hyvä. Tuuppa setä, et varmaan vie. Tää vaan. Hyvä ja itse aloittaa. Noin just. Kovaa kontrollia. Tukikäsi pois. Irti. Hyvä. Näin oli hieno. Ja potkulla käy. Olipa kovaa potku. Sen potkas. Se oli käänt 20 niin se vetti puremaan jotain. Kyllä. Pitää olla varovainen, että ne on oikein kohdassa. Onko sulla on pilliä autossa? Tuus vähän mukaan. Onko mä ihan huvikseen? Ei mä Eikä kyllä... pilli voi. Se menee rikki kummin. Jos joku haluaa niin oikeesti siihen kokeilla, niin ei tarvii enää. Overload. Ei. Antaa vaan paljon sille tommosia vahvistavia puluja tässä vaiheessa. Siinä tulee näyttöteksti, että ajokortti on jo poliisilainen. Alle vaan. Oikeastaan turhaa niinku jää sitä sit tappelee. Tappelee tosta maalivesta rätistä. Valmistaa se iso. Mies mä nykun. Älä etelän mies pois puida. Elää nyt suutu mun. Ei tykkää susta yhtään. Irti. Kukaapa tykkää. Heikko menee enemmistö päälle. Hei! Pitää olla tarkkana ton liinan kanssa, ettei se pääse. Tuu mukaan. Päästä. Voiko siitä pois? Alle. Ei vielä. Vähän ainakin vielä pikkasen epäselkeä. Laurille paljon vahvaa. Hyviä potkuja tulee tänään. Noin, hyvä. Vanha jalkapalloilija. Hyvä, tuu mukaan. Päästä. Se on aina hyvä pottua rattia tai heikkoa. Ei. Idiootti. Ei. Ei. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1,
Hieno Kyllä vähän kahvia. Hieno peli. Vähän pimeä